motorista. Onko joku tietty kuljettajaryhmä, joka on nyt sitten oikein kunnostautunut teidän niin kuin näkökulmastanne tämän päivän osalta? No niin, mutta semmoinen silmiinpistävä ero aikaisempi viikonloppuun jo on, että kyllä niin kuin kesä alkaa lopulla olla, eli kevään kevytperäkärryt on ilmestynyt henkilöautojen perään ja mökiltä aletaan tuoda perunaa ja muuta tavaraa kotiin, eli huomattavan paljon peräkärryjä on ollut tänään nyt nähtävissä tässä liikennevirrassa. Kun tätä meille viestien muodossa tulevaa kansalaispalautetta selaa, niin vaikuttaa sitä, että suomalaisilla on yksi päävaiva ylitse muiden, ja se on
tuollaiset perävaunua vetävät henkilöautot, jotka ylittävät 80 rajoituksen. Osataanko Keski-Suomessa ajaa malkuilla, jos on vaunu perässä? No, osataan ja ei varmaan samalla lailla kuin muuallakin, mutta siellä on varmaan tämmöisen peräkärryn vetäjällä on vähän semmoinen kieli keskellä suuta, että jos ajaa 180, niin tuntuu, että kerää jonoa ja varsinkin täällä meidän mäkisillä mutkaisilla osuuksilla, niin siinä hyvin mielellään nopeudet nousee, mutta taas sitten ei mitään kohtuuttomuuksia ole ollut havaittavissa, että viime aikoina näitä on siinä. Tietysti sitten tuolla moottoriteillä saattaa nopeudet nousta, jos on hyvä peräkärry ja kohtalaisen kookas henkilöauto, minkä perään se laitetaan, niin hirveästihän se ei siinä tunnu, mutta sitten taas näissä vaihto- ja heijaustilanteissa niin yllättäviä temppujahan se peräkärry sitten aiheuttaa. Sitähän voisi kuvitella, että jos on hyvä vetoauto, niin kuskille saattaa käydä niin, että unohtaa ihan aidosti sen vaunun olemassaolon siellä takana. No näinkin on useasti asiakkaat sanonut tuossa, että en muista, että oli se kärry perässä. Eli kun hyvä äänieristetty auto ja kevyesti kulkeva kärry, niin kyllä se saattaa jopa unohtaa. Mitenkä on ylikonstaapeli Veikko Matikainen, jos kansalaisten mieleen joku asia kovasti kutkuttaa, niin sopiiko sinua heittää kysymyksellä tuossa pikkusen myöhemmin? Kyllä se vaikka. Siinä kuulitte, eli 080 000, joko soittamalla tai tekstiviestillä 7275 numeroon kysymykset tänne. Me seulomme niistä mielenkiintoisimmat ja käydään niitä sitten lävitse tuossa vähän myöhemmin.